Valitsin Santa Collegein, koska se tarjoaa korkeakoulusta ja juostava opiskelumahdollisuukseen. Täällä ammattikoulussa tunnetaan erinomainen opettajat ja tukipalvelut opiskelijoille. Täällä on monikulttuurinen kansainvälinen ympäristö ja Santa College, se ammattikoulu, tarjoaa juuri sitä. He tukevat erinomaisesti kaikki opiskelijat, kaikki kansainvälinen opiskelijoita. Kampuksessa on tosi kaunis kampus ja opiskelijaympäristö on lämmin. Kaikki ihmiset täällä on tosi ystävällinen ja sinä tulet tänne opiskelemaan yksin. Sulla on paljon ystäviä täällä ja kansainvälinen toimisto tulee sun perheen. Thank you very much.